Olemme täällä eduskuntatalon edessä. Aurinko paistaa, päivä on mitä kaunein. Tarkoitus on tänään selvittää, mitä täällä eduskunnassa tapahtuu. SDP:n kansanedustaja Mika Kari on lupautunut meille kertomaan, mitä kuuluu kansanedustajan arkeen ja minkälaisia erilaisia työkuvioita kansanedustajan arkeen kuuluu. Useat kansanedustajathan ovat kunnan hallituksissa ja istumassa myöskin tuolla takana näkyvässä täysistuntosalissa istuntoja. Niin miten nämä kaikki asiat saadaan sovitettua yhteen? Mennään katsomaan, niin olemme kaikki varmastikin paljon viisaampia tämän ohjelman jälkeen. Tuossa takanani on istuntosali, suuri sali, missä päätöksiä tehdään. Siellä ei saa kulkea kuin kansanedustajat ja heitä avustavat virkamiehet. Onko siihen mitään järkevää perustelua, miksi näin? No se on ehkä sellainen, mä en tiedä tästä järkevyydestä, mutta se on ehkä sellainen myös tämmöinen symbolinen arvo. Se on talon pitkä perinne ja tapa toimia, että pyhitetään toi kansanvallan kannalta niin keskeisin areena ainoastaan niille henkilöille, joilla kansan tavaltakirjan. Sen lisäksi, että tuolla tosiaan meille tuodaan papereita ja tilaa käydään siivoamassa ja siistimässä, niin kaikki ministeritkään ei saa tuohon salin puolelle, salin koko lattiamaton päälle astua. Ja nämä ministerit, jotka ei saa, niin ovat sellaisia ministereitä, jotka on valittu parlamentin ulkopuolelta, eli ministereitä, jotka eivät ole kansanedustajia. Ja tällä hetkellä meillä on kaksi ministeriä, ministeri Hautala ja ministeri Koskinen, jotka eivät ole kansanedustajia, mutta ovat ministereitä. Ja heille on oma ovi tuossa salissa, tuolla salin takareunassa, ministeriovi, jota kautta heidän täytyy tulla tuohon ministeriaitioon ja myös sama ovea käyttäen poistua tuosta aitiosta. Paikan arvokkuus, arvokkaita päätöksiä, koko Suomeen kansaa koskevia päätöksiä, kun tehdään, niin sitä ilmeisesti, sitä arvokkuutta ja kunnioitusta haetaan tällä. Kyllä se on varmasti niin on, ja kyllä se haastaa meidät kansanedustajatkin muistaa sen, että toi ei ole mikään hollitupa, vaan se on tasavaltalaiselle tasavallan pyhin paikka. Te säädätte täällä lakeja. Mistä tulee lainmuutoksen tarpeet yleensä? Mikä johtaa, onko se joku edustaja, mikä huomaa, vai onko se joku yleinen käytäntö? Ja miten lähtee homma rullaamaan, että jotain lakia tarvii lähteä muuttamaan. Mitä? Se on pitkä prosessi ilmeisestikin. No kyllä, niin käytännössä tuolla meidän ministeriöiden kautta nämä lainmuutostarpeet syntyy ja hallitus tekee lakiesityksiä, jotka sitten tulee tänne eduskuntaan näihin meidän valiokuntiin käsittelyyn ja sitten hallituksen lakiesityksestä riippuen niin valiokunta antaa joko mietinnön siitä tai antaa toiselle valiokunnalle samasta asiasta lausunnon ja näistä kootaan sitten yhteinen näkemys. Mihin ja minkä tyyppistä lakia ja sisältöä sillä tehdään. Ja kaikkein keskeisimmässä lainvalmisteluosassa ovat sitten näissä valiokunnissa kuultavat asiantuntijat, jotka sitten antavat arvionsa siitä lakiesityksestä. Ja sitten meidän edustajien tehtävä on poimia sieltä asiantuntijoiden näkökulmista ne keskeisimmät mahdollisuudet ja ongelmat ja tuoda sitten näihin meidän mietintöihin ja lausuntoihin ne asiat osana tätä lakivalmistelua ja sen jälkeen täällä eduskunnan suuressa salissa niin sitten mietinnöt ja lausunnot hyväksytään ja siitä sitten se laki alkaa ja asetus muotoutumaan. Uutisia kun katselee, niin saattaa virkamiehellä olla metrin mittainen paperinivaska, että tässä on nyt joku asia käsitteillä. Muistaako oikeasti kansanedustaja, kun kaikki paperit pitää lukea, niin muistaako ne nyt ihan oikeasti kaikki viimeistä piirtoa myöten, että siellä luki tollasta ja että nyt homma pitää tehdä näin? No mä en usko kyllä, että kaikki lukee kaikkia papereita, mutta se mikä niissä paperinipuissa on olennaista, niin se pitää lukea. Ja pitää pystyä poimimaan siitä asiavirrasta niitä asioita, joita itse haluaa vielä tarkastaa ja katsoa. 3-4 tuntia menee helpostikin sellaiseen keskitärkeään tai tärkeään asiaan lukemiseen aikaa vuorokaudesta.
kokoukset sitten siihen päälle? No sitten kokoukset päälle, niitä tässä talossa on yhden päivän aikana helposti 6-7 ja täysistuntoa ja ryhmäkokousta ja työvaliokuntaa ja valiokunnan kokouksia ja alueen edustajien, maakunnan kansanedustajien kokouksia ja muita vastaavia. Ja tämä on koko päivä työtä, että vaikka usein puhutaan edustajien pitkistä lomista, niin aika harvoin puhutaan edustajien pitkistä työpäivistä. Että käytännössä nyt oli itsellä ensimmäinen vapaa viikonloppu, hetkinen, olisikohan helmikuun jälkeen, kun ei ollut lauantaina eikä sunnuntaina mitään menoa tällaista yhteistä kokousta tai muuta ja päivät on siitä kautta pitkiä tässä työssä. Miten ihmeessä te ehditte, kansanedustajat, osa teistä on, suuri osa on kaupunginvaltuustoissa, kunnanvaltuustoissa, niin miten ihmeessä te ehditte nämä kaikki asiat hoitamaan? No kyllä tämä mun viikkorytmi menee lyhykäisesti niin, että maanantai mulla menee omassa kaupungissa eli Lahdessa tai Päijät-Hämeen maakuntaliitos, jonka hallituksen puheenjohtaja mä oon ollut 6 vuotta. Se käytännössä on työpäivä. Aamulla alkaa noin 8.30 ja päättyy illalla noin kello 18 tai jos valtuuston kokouksia on kerran kuussa, niin noin kello 20-21. Ja sitten tiistaista perjantaihin ollaan täällä, käytännössä 24/7. Tietenkin yöt käydään nukkumassa ja yritetään ottaa virtaa seuraavaa päivää, mutta usein täälläkin työpäivät menee tuonne 9-10. Olemme joskus ollut tuolla 11, lähempänä puolta 12 puhumassakin tuolla salissa. 10-11 aikaa ainakin muistan. Siellä ihmetelleeni tätä talon työtapaa. Ja täällä puhutaan sitten tarvittaessa vaikka seuraavan vuorokauden puolelle, jos asiat niin vaatii. Ihan yöistuntoja täällä ei enää pidetty kuulemani mukaan useampaan vuoteen, mutta aikanaan muistetaan jotain kokouksia, että eduskunnassa on istuttu sitten aamu pikkutunneille asti ja jopa kellon ympäri. Nämä patsaat, jotka tuossa on tuossa seinällä, niin niissä on tasavallan presidenttejä, mutta luonnollisesti kaikki, koska tuohon seinälle hyväksytään sellaiset tasavallan presidentit, jotka on ollut myös eduskunnan puhemiehiä. Ja viimeinen presidentti, joka on ollut myös eduskunnan puhemies, on nykyinen presidentti Sauli Niinistö. Hänen rintakuvansa patsaan sattuisi vielä puuttuu, mutta eiköhän hänkin saa sitten tähän arvoisensa patsaan sitten presidenttikauden jälkeen. Mutta se tästä valtiosallista niin kuin noin pääpiirteittäin. Tämä on arvokas sali ja täällä otetaan vastaan arvovieraat ja järjestetään eduskunnan suurimmat juhlat, eduskuntakauden päättäjäs- ja aloittajaskahvit ja tämmöiset muut kansalliset juhlat, jotka talossa järjestetään tässä salissa. Mahtuuko tähän saliin nyt ihan kaikki? No kyllä tänne edustajat mahtuu ja valtaosa avustajistakin. Että kyllä tänne useampi sata mahtuu ja tämä viimeinen tilaisuus, missä mä olin täällä, oli nuorten parlamentin kahvitilaisuus. Täällä oli koko eduskuntasali oli nuorille kouluista valituille parlamentaarikkoille varattu koko päiväksi ja täällä nuoret pitivät eduskuntasalissa täysistunnon ja selkeä täällä oli sitten täysistuntokahvit ja mä olin sitten yhtenä istuvista kansanedustajista täällä ottamassa vastaan oman alueen koulujen porukoita ja opiskelijoita, niin kuin opettajiakin. Ja täällä käytiin paljon demokratiakeskustelua ja olin sitten meidän puolueen edustajana tuolla alakerran auditoriossa käytössä tämmöisessä politiikan paneelissa, jossa nuoret tenttasivat sitten kansanedustajilta ajankohtaisia asioita. Mistä Mika Karin kiinnostus politiikkaan lähti? Se on aika pitkä tarina, mutta kyllä se varmaan jostain sieltä 15-16-vuotiaana alkoi kiinnostaa enää yhteiset asiat. Ehkä se oli enemmän tämmöisen historiaharrastuksen kautta ja Väinölinnan täällä Pohjan tähden alla -trilogia, mikä kertoo kansalaissodasta ja sitä ennen olleesta ajasta ja myös sen jälkeisestä ajasta, kun Suomi kansakuntana alkoi sitten tekemään yhteistyötä eri yhteiskuntaluokista huolimatta tai ehkä niidenkin takia. Mutta sitten 90-luvun lama oli mulle sellainen silmiä aukaiseva kokemus. Mä tein silloin nuorisotyötä ja näin sitten Lahdenkin seudulla sen 28% työttömyyden, mikä sille alueelle tuli ja ne ikävät lieveilmiöt, mitä työttömyyden kautta syrjäytymisestä ja vähäosaisuudesta ja köyhyydestä ja muusta sitten tuli enemmänkin sieltä, voisiko sanoa, maton alta, maton päälle kaikkien nähtäväksi ja yhteiseksi ongelmaksikin. Ja silloin mä sen huomasin, että joku näistäkin asioista on päättänyt, että me tässä tilassa ollaan.
ja halusin sitten ottaa selvyyttä, että miksi Suomi on lamassa ja millä toimin näistä päästään sitten vähän niin kuin avoimimmille vesille. Ja sillä tiellä mä oon edelleenkin. Että tästä on jo sitten yli 17 vuotta aikaa, kun ihan ensimmäisiä askeleita tässä yhteisessä asioissa ja elämässä otin. Ja todellakin ehkä tämä on eduskuntarakennuksen mielenkiintoisin hissi. Tällaista en ole nähnyt missään. Kerrotko Mika Kari, mikä tämä oikein on? Joo, tämä on eduskunnan niin sanottu herrahissi, eli paternosterhissi. Tämä paternoster on latina ja tulee sanoista isä meidän. Ja se kuvaa tällaista katolisen uskonnon rukousnauhaa ikään kuin ajatuksena. Ja tämä hississä on vähän samantyyppinen idea kuin siinä rukousnauhassa. Eli tämä hissi on ketju erilaisia koreja, johon ihmiset menevät. Ja sitten tämä ketju pyörii kellon ympäri hissikuilua, ja tähän hissiin voi hypätä aina, kun vapaa kori vaunu kohdalle sattuu, ja jäädä sitten sillä kerroksessa pois, kun tarvetta on. Jos ihan tuonne huipulle asti menee ja ei tosiaan huomaa lähteä viimeisessä kerroksessa pois, niin nämä korit ei käänny ylös alaisin, vaan sieltä voi tulla ihan samassa asennossa pois, kun hissi on mennyt. Ainoastaan tuolla vintillä tai kellaripuolella tulee käyneeksi sillä matkalla. Nämä aikanaan tuli siis 30-luvun alussa tänne käyttöön sen takia, koska siihen aikaan hissin käyttäminen ei ollut kovinkaan yleistä. Ja monet edustajat tuli maaseudulta, jossa ei välttämättä oltu hissiä ikinä edes nähty. Ja tällainen hissin käyttäminen oli siihen aikaan hyvin helppoa, ettei tarvinnut kuin hypätä paikalle. Ja vasta myöhemmin sitten turvallisuussyistä ja kun ihmiset tottu näihin teknisiin vempaimiin, niin tuli sitten käyttöön erilaisia haitarihissejä ja muita vastaavia. Mutta tätä pidettiin täällä sellaisena kansan hissinä, jota osaa käyttää kaikki ihmiset. Tämä on sen takia erittäin kätevä. Tässä ei tarvitse käytännössä odottaa, kun 5 sekuntia, niin tulee jo seuraava vaunu kori kohdalle. Ja tämä menee aika verkkaisesti ylöspäin, mutta kyllä kun tässä päivän aikana tulee aika usein käytettyä myös noita rappusia, niin välillä on ihan kiva mennä hissilläkin. Mutta kyllä me yritetään myös vähän terveysliikuntakin tämä tehdä. Täällä on ympäri taloa semmoisia lappuja ollut, joissa muistutetaan työpaikkaliikunnan tärkeydestä ja kannustetaan käyttää rappusia. Ja aika usein tuossa rappusissa kyllä painetaan edustajien kanssa, kun Mieto Lahden hiihtokisoissa 78, että sillä hengellä. Mutta kyllä tätä tulee käytettyä tätä hissejäkin. Tässä näyttäisi olevan eduskuntatalosta tällainen pianoismalli. Osaatko Mika Kari kertoa, että kenen käsialaa tämä on? Eduskuntatalon on suunnitellut arkkitehti Sireen aikanaan silloin 20-luvun lopulla. Ja jos oikein muistan, niin 31 on valmistunut talo, 31-32 siellä käyttöön otettu. Ja tässä on, siis eduskuntatalostahan puhutaan aina niin, että eduskuntatalo, ja se tarkoittaa tätä taloa, mihin on 46 rappusta, ja sitten tuossa on, oliko niitä 9 niitä pylväitä vai kuinka monta. Mutta eduskuntatalo on sitten vielä laajempi kompleksi. Monet tietää eduskunnan lisärakennuksen, niin sanotun uuden puolen tuossa pohjoisen rautatiekadun toisella puolella. Mutta sen lisäksi meillä on useampia muita rakennuksia. On A-rakennus, joka on tuolla tämän talon oikeassa kulmassa. Mitä siellä tapahtuu? Kaupungin keskustan suunnalla, eli siellä on edustajien työhuoneita, kokoustiloja ja auditoriota ja näin poispäin, yhteisiä tiloja. Sitten on täällä B-rakennus, joka on täällä Kansallismuseon puolella. Ja löytyy C-rakennus, joka on tämä eduskunnan kirjastorakennus täällä eduskunnan takana. Päärakennus on E-rakennus ja D-rakennusta. Ja sitten se, mikä mainitsin, tuo uuden puolen F-rakennus. Ja monille ihmisille on tuttu esimerkiksi tämä eduskunnan kirjasto. Se on tässä vaiheessa niin vähän mainospuheena, niin suosittelen eduskunnan kirjastoa. Se on oikein hyvä asiakirjasto kaikilla lailla opiskeleville nuorille ihmisille ja tiedonnälkäisille ihmisille ylipäätänsä. Onko tämä oikeasti kaikille avoinna, tämä eduskunnan kirjasto? Eduskunnan kirjasto on kaikille avoinna. Nyt se on väistynyt väistötiloihin sen takia, että tämä tehdään remonttia, mutta sitten kun tila tulee taas kuntoon ja eduskunnan kirjasto sen siirtyy, niin
suosittelen mennä tutustumaan. Laaja ja kattava aineisto. Löytyy maa ja taivaan väliltä asioita. Eduskunta on, siis erityisesti Suomen eduskunta on varmaan, ainakin uskallan sanoa, että Euroopan ja uskallan sanoa, että varmasti myös maailman avoimimpia parlamentteja. Eli meillä tämä päätöksenprosessi on käytännössä kaikilta osin auki. Julkinen, läpinäkyvä, avoin kaikille ihmisille. Pois lukien sitten nämä meidän valiokuntavaiheet, jotka on enemmän tämmöistä asiantuntijavaihetta, mutta käytännössä se itse päätöksenteko ja valmistelu ja kaikki muu asiat on nähtävissä tuolla netistä löydettävissä asiakirjoina. Ja tämä eduskunnan suuri istuntosali ja meidän täysistunnot on netistä nähtävissä ihan videostriiminä. Sieltä voi katsoa suoraan lähetystä niin kauan kuin sitä kukakin haluaa sitten katsoa eri asioiden kohdalta. Ja joka ilta tuolla, kun istuntoa ja päivillä istuntoa käydään, niin tämä lähetys on sieltä katsottavissa. Siis muinakin aikoina kuin eduskunnan kyselytunnilla, jotka televisioidaan torstaina kello 16, noin kello 17. Niin sen lisäksi sitten katselua sen jälkeen voi siirtyä katsomaan sitten netin puolelle. Mikä on tuolla lehtereillä, eli paikan päälle, kun tulee ihmiset, kansalaiset seuraamaan istuntoja, niin onko jotain aihetta, mikä on niin kuin ylitse muiden, että lehterit olisi täynnä? No kyllä sitten jotain sellaisia oikein kansalaisia kiinnostavia asioita on, että mitä sellaista yksittäistä asiaa nyt en osaa sanoa, mikä olisi erityisen paljon lehtereitä täyttänyt. Siellä on monta eri asiaa, jossa lehterit on ollut täynnä, mutta kyllä tuossa tietenkin erilaiset ihmisiä kiinnostavat aiheet on ne sitten tätä eurotalouden hoitamista tai vanhuspalvelulakia tai kouluasioita, vaikka opintotukiasioita tai muita käsitellä, niin kyllä meillä silloin lehtereillä on mukavasti väkeä ja ihmiset seuraa kokousta, istuntoa. Ja noissa lehtereillä toimitaan vähän toisella lailla kuin teatterilehtereillä, eli tuossa salissa lehteriltä taputtaminen tai kommentointi tai muu on kiellettyä, että istuntoa voi seurata, mutta siihen ei lehteriltä saa osallistua, että sillä halutaan antaa sitten työrauhaa sinne alemmalla oleville kansanedustajille, jotka sitten istunnossa toimivat sitten äänenä myös lehterillä istuville ihmisille. Mites jokaisella kansanedustajalla on henkilökohtainen avustaja mun nähdäkseni? Joo, pääsääntöisesti näin, että nyt tänä istuntokautena otettiin käyttöön tällainen ryhmäkansliamalli, jossa edustaja voi antaa myös oman henkilökohtaisen avustajansa ryhmäkanslian käyttöön koko ryhmän hyödyksi. Ja minun oma avustajani on tällaisessa kokeilussa mukana. Mä halusin mahdollistaa sen, että mahdollisimman moni SDP-ryhmän kansanedustaja olisi mukana tämmöisessä mallissa niin, että me saadaan meidän nuoret viisaat avustajat tekemään yhdessä työtä, eikä pelkästään vaan niin, että avustaja tekee pelkästään edustajan työtä. Mä uskon semmoiseen niin kuin lisäpanostukseen siihen, että fiksut avustajat tapaavat toisia tässä ryhmäkansliamallissa ja pohtivat yhdessä koko ryhmän kannalta olennaisia asioita, valmistelevat koko ryhmälle asioita ja se tulee se yhteinen hyöty kumminkin sitten meidän kaikkien hyödyksi sitä kautta. Mitä muuten oikeasti avustajan tehtäviin kuulut? Minkälaista apua kansanedustajalta avustajalta te tarvitsette? Onko se jotain kalenteria ja esimerkiksi jotain, sovitaan jotain tapaamisia vai onko se ihan niin kuin lainopillisia neuvoja? No niin kuin tuossa sanoin jo aikaisemminkin tästä työajasta. Ja työajasta valtaosa menee erilaisiin kokouksien ja istuntojen ja valiokuntien ja muiden vastaavien ympärillä ja lukemiseen ja asioihin perehtymiseen, erilaisiin palavereihin ja asioista selvyyden ottamiseen ja näin poispäin. Ja luvattoman vähän jää aikaa sähköpostien, kalentereiden ja erilaisen taustatiedon keräämiseen. Ja se on pääsääntöisesti sitä avustajan työkenttää. Mä katson itsekin kyllä myös sähköpostia niin paljon kuin vaan ikinä ehdin ja pystyn. Ja luen kirjeitä ja näin poispäin. Mutta avustaja yrittää poimia siitä virrasta ne kaikkein sillä hetkellä kiireisimmät ja myös sitten järjestellä niitä asioita, jotka ei juuri sillä hetkellä tarvittu toimenpiteitä, mutta jotka saattaa tulla viikon kahden päästä eteen ja pitää kirjaa sitten niistäkin asioista. Ja sen lisäksi ihan tiedonhankintaa, asia sisältöihin perehtymistä ja muuta sellaista keskinäistä työtä niin edustaja-avustajan välillä tapahtuu jatkuvasti. Se, mitä ei avustajien työtehtäviin kuulu, niin on koiran ulkoiluttamiset ja
paidan silittämiset ja vastaavat. Että nämäkin on hyvin tarkkaan säädetty ja hyvä niin, koska silloin kun avustaja-edustaja tekee kahdestaan töitä, niin on ihan hyvä, että siihenkin on sellaiset pelisäännöt olemassa, että sellaisia ikäviä yllätyksiä ei sitten ennen kaikkea avustajille tule siitä, että mikä hänen työtehtävänsä on. Siinä vaiheessa, kun teidän pöydälle tulee paperi, missä on teidänkin mielestänne asia, mikä vaatii korjausta, niin miten yksi kansanedustaja voi näihin asioihin lähteä vaikuttamaan ja korjaamaan sen ison laivan suuntaa oikeampaan suuntaan? Mä oon aina sanonut sen, että täällä on 200 yksittäistä kansanedustajaa, että joka, ja aina on ollut, että siitä asti kun eduskuntalaitos on ollut, että voi sanoa niin, että yksi ei voi kaikkea tehdä, se on selvä. Mutta jokaisella kansanedustajalla on joku mahdollisuus vaikuttaa asioihin. Se, että tapahtuuko se asiat sen mukaan, kun yksittäinen kansanedustaja haluaa, niin aika usein vastaus on, että ei tapahdu. Ja taas toisaalta niin on asioita, joista on vaikea sanoa, että kenen ansiota se oli. Vaikkakin nähdään, että lainsäädännössä joku asia uudistuu ihan uudella tavalla. On vaikea nimetä yksittäistä henkilöä tai ryhmää sen ajatuksen esittäjäksi. Ja se saattaa olla juuri se yksi yksittäinen kansanedustaja, jota usein ajatellaan, että yksi ei voi vaikuttaa. Yksi, joka on sen ajatuksen ääneen jossain saanut sanottua ja pystynyt jäsentämään sen asian sellaiseksi, että se on myös sitten lainsäädäntötyössä olisi lähtenyt eteenpäin. Ja tällaista on paljon. Tämä vaikuttaminen on yhdessä tekemistä. Että jos haluaa korostaa sitä, että yksittäinen kansanedustaja pääsisi päättämään mahdollisimman monesta, niin me ei enää oltaisi tässä tasavallassa ja tasavaltalaisessa demokratiassa. Niin se olisi diktatuuria. Ja diktatuuria enemmänkin. Ja sitä tuskin meidän maasta niin valtaosa haluaa. Tuskinpa näin kummikaan. Ja tässä työssä tämä on vähän samanlaista kuin ehkä omenoiden kypsyminen puussa. Että ihan siitä ensimmäisestä omenavaiheesta ei ehkä kaikkein parasta hedelmää saa, vaan tässä hommassa pitää kypsyä ja näyttää uskottavuutensa ja osaamisensa. Sen lisäksi, että omassa eduskuntaryhmässä, niin koko talossa ja sieltä sitä painoarvoa sitten omille puheille alkaa tulemaan pikkusen enemmän kuin mitä se ensimmäisellä viikkoina eduskuntatyössä uudelle edustajalle on. Olemme täällä Mika Karin työhuoneessa. Miten paljon edustajalla menee aikaa tässä huoneessa työskentelemiseen? No kyllä tämä on se päätukikohta silloin, kun me ei olla tuolla valiokunnissa tai eduskunnan suuressa salissa. Että tässä huoneessa voi seurata myös kokousta tuosta näyttöruudulta ja istuntoa tuolla salista ja kirjoittaa puheita ja vastata sähköposteihin ja näin poispäin. Että tämä on sellainen käytännön työpaikka ja täällä on kaikki paperit, asiakirjat ja muistiinpanot ja kaikki vastaava aineisto sitten käytettävissä. Mutta päivittäin olisinko mä täällä tunnista 1,5 noin suunnilleen normaali työpäivänä. Tässä on kuvassa näkyy tämä kohua herättänyt torkkupeitto. Montako kertaa olet tarvinnut tätä torkkupeittoa? No kyllä toi on ihan varmaan siinä samassa viikkauksessa, kun se on alun perinkin, että en ole tarvinnut kertaakaan, mutta välillä, kun täällä on pitkiä istuntoja ja monta tuntia saattaa mennä illalla 11, puolen yön aikaa 11 aikaa illalla, niin kyllä varmaan tuo tarpeeseen monelle edustajalle on illan pimeillä odotella omaa puheenvuoroa ja näin poispäin, mutta en ole kyllä koskaan nähnyt, että täällä kukaan päivissä aikaa sikeitä vetelee tai torkkupeitto sillä lailla käytössä on. Se on yksi talon sisustusmateriaaleista, kotimaista käsityötä ja näitä on jokaiseen työhuoneeseen ilmeisesti ostettu ja vähän muuallekin. Niin aikanaan noista iso kohu tuli, kun noita edellisen vai sitä edellisen eduskunnan aikana oli ostettu, mutta siinä se on nippukangasta tarpeeseen, jos jollain tarvetta on. Niin ja sanottakoon nyt vielä se, että tämähän ei ollut kansanedustajien idea, että tämähän oli joku talousosaston idea, että tällainen pitää tänne tällainen torkkupeitto saada. No toi on kyllä hyvä muistaa ja lisätä, että näitä juttu meni. Mutta näinhän nämä mielikuvat syntyy, että sitten ajan saatossa unohdetaan, että kyllä tämäkin oli meitä päättäjiä vielä viisaampi, eli virkamiesten keksintö.
näin tällä kertaa meni, mutta siinä se on hypisteltävänä. Että sinänsä voi sanoa niin kuin ihan kannustuksen sana suomalaiselle tekstiiliteollisuudelle, että taitavia ihmisiä ovat kyllä sielläkin puolella, että on ihan hienoa suomalaista käsityötä. No tietysti siitä on etitty medioissa niin paljon negatiivista. Tässä tuli positiivinen asia. Silloin on ainakin työllistetty suomalaisia. No näin on joo, ja kyllä elämässä yleensäkin kannattaa yrittää katsoa niitä positiivisiakin puolia. Että se pelkällä harmaan puolella ja varjon puolella kulkeminen on aika tylsää. Että asioilla on melkeinpä siellä kuin asioilla on kaksi puolta. Eli tällä hetkellä ollaan tässä istuntosalissa ja täällä ei tällä hetkellä ole mitään istuntoa menossa, mutta Mika Kari on ollut monta kertaa nyt täällä istunnossa äänestämässä. Osaatko kertoa tästä salista jotain sellaista, mikä kansaa kiinnostaa? No joo, mä olen ollut täällä äänestämässä ja äänessäkin jo yli 40 kertaa. Tässä kaikkiaan salissa työskentelee 200 kansanedustajaa, joista 199 äänestää. Heillä on nämä äänestyspainikkeet tuossa omissa pöydissään. Sen lisäksi meillä 200 on puhemies, jolla ei ole äänestysnappeja tuolla omassa pöntössään katederilla, vaan puhemiehen ainoa tehtävä on johtaa puhetta tässä salissa. Ja puhemies on tämän koko eduskuntalaitoksen korkein henkilöinstituutio ja puhemies jakaa täällä sitten puheenvuoroja ihan täysin oman halunsa mukaan, ja niihin haluihin ei ole kansanedustajilla tai eduskuntaryhmillä niin sanotusti valitusoikeutta, vaan puhemies yrittää noudattaa tasapuolisuutta ja oikeudenmukaisuutta jakaessaan puheenvuoroja. Eduskunnan täysistunto alkaa, toimitetaan nimenhuuto. Mä olen itse puhunut täällä, jos muistan oikein, 42 kertaa nyt vuoden aikana, ja se on ihan riittävä määrä vuodelle ja yrittänyt pitää niin omissa puheenvuorossa kiinni siitä, että puhun silloin, kun on jotain sanottavaa. Arvoisa herra puhemies, tuossa aikaisemmin edustaja Lehti mainitsi Icehearts-toiminnan, ja on minulla henkilökohtainen ilo ja kunnia sanoa olevani Lahden Iceheartsin puheenjohtaja ja perustajajäsen. Ja taidan olla nyt puhetilastoissa kumminkin siellä niin kuin aktiivisemmalla puolella kollegoiden kanssa, kun näitä joskus on vertailtu. Mutta akustisesti tämä on kovin haastava sali. Täällä on koko lattia, matto lattialla ja hieman pölyinenkin se on, että ilmanlaatu täällä on kohtuullisen huono. Ja senpä takia niin tuolla puhujapöntössä on termoskannu, josta voi sitten ottaa kylmää vettä, jos suu alkaa kovin kuivalta tuntua kesken puhetta. Ja sen lisäksi edustaja voi puhua myös tuolta paikaltaan. Siellä on mikrofoni ja paikaltaan voi pitää semmoisia minuutista kahteen minuuttiin mittaisia puheenvuoroja, ja sitten jos puheenvuoro venyy sen pidemmälle, niin 5 minuuttia asti voi puhua tuolta pöntöstä. Tästä puoluekurista on ollut aika paljon keskustelua, pitkin lehtien palstoja, internetin keskustelupalstoja, että kansanedustajalla ei ole omaa valtaa, vaan että puolue päättää, mitä nappia painetaan. Niin jos nyt ydinvoima, esimerkiksi tämä nyt on vain esimerkki, että jos nyt vain ydinvoima-äänestyksessä joku edustaja on puolue virallisen kannan kanssa eri mieltä, niin voiko edustaja olla sitä mieltä, vaikka se ei vastaa eduskuntaryhmän yleistä suuntaa? Tuossa viime kaudella edellisen eduskunnan aikana äänestettiin täällä ydinvoimasta, ja silloin ydinvoimapäätökset oli eduskuntaryhmissä sovittu niin, että on niin sanottuja oman tunnon asioita, jolloin eri puolueissa sitten äänestettiin ydinvoimasta, joko vastaan tai puolesta, ihan oma halun ja oman tunnon mukaan. Mutta aika usein nämä isommat asiat, jos voi sanoa isommat tai ehkä arkisemmat asiat, niin menee hallitusoppositiojaan mukaan. Hallituspuolueet äänestää lakiesityksen puolesta ja oppositio vastaan. Ja siellä saattaa olla tietenkin yksittäisiä asioita, joista yksittäiset edustajat on toista mieltä, mutta kyllä edustajilla silti valta on. Että edustaja voi käyttää omassa ryhmässä puhevaltaa ja yrittää siellä omassa ryhmässä vaikuttaa sitten siihen lopputulokseen, jonka itse haluaisi. Ja jos ei siellä omassa ryhmässä ja hallitusporukassa saa enemmistöä, niin sitten tyytyy sitten enemmistöratkaisuun ja äänestää sitten vaikka
vaikka hieman näkisi asiaa toisella tavalla, niin hallituksen mukaan niin, että maassa hallitus pysyy pystyssä ja päästään taas seuraaviin asioihin käsiksi. Että jos täällä kaikki kuvitellaan, että kaikki 200 edustajaa olisi eri mieltä ja meillä pitäisi olla 200 eri nappia, josta jokainen voisi painaa sitä omaa haluamansa. Ja eihän sellaista maailmaa ole meillä kellään, vaan aina haetaan sitä keskilinjaa ja yritetään heikkonakin hetkinä, jolloin pien pettymys meinaa pusaralle mennä, niin muistaa, että huomenna tulee päivä uusia asioita. Meillä on nyt tulossa vaikeita päätöksiä, on taas tukipakettia tukipaketin perään tuonne muihin maihin. On käynyt mielessä, että minkä takia huonosti pidettyjä yrityksiä, eli tässä tapauksessa pankkeja, miksi niitä tuetaan? No se on pitkä tarina kaikin puolin alusta asti, mutta että jos ei oikein lyhykäisesti yrittää sanoa, niin kyse on siitä, että meidän pieni 5 miljoonan maa, joka on riippuvainen viennistä ja me ollaan hyvin riippuvaisia eurooppalaisesta taloudesta, niin meillä ei ole mielekästä eikä oikeastaan varaakaan lähteä sellaiseen maailmaan, jossa työnnetään pääpensaaseen ja sanotaan, että hoitakoot muut ongelmansa. Meidän viesti on ollut se, että muut hoitaa ongelmansa, me vaaditaan niihin vakuudet, mutta me ei haluta myöskään, että tämä eurooppalainen talousunioni romahtaa, koska sen romahtamisen myötä ne aallot, jotka siitä romahtamisesta tulee, ne ei jää Saksaan tai Itävaltaan tai sanotaanko vaikka nyt Itämeren eteläosiin, vaan kyllä ne tulee tuon Suomenlahden ylitte, ne tulee ihan Hangosta, jos ei nyt ihan Petsamoasti, niin ainakin Valonnasti, ja se näkyy kansantalouden viennin romahtamisena ja se tulisi näkymään meidän elintason laskuna. Ja tämä ei ole pelkästään yksittäisen kansanedustajan ajattelu, vaan tämä on nyt sitä, josta on tässä yrittänyt kertoa tästä kokonaisuudesta tähän työhön, että tietoa ja näkemystä on kerättävä ympäri Suomea ja pitkälti ympäri maailmaa ja luettava lehtiä ja tavattava asiantuntijoita. Ja yhä vakuuttuneempi on siitä, että paljon korjattavaa EU-taloudessa on, mutta myös hyvin paljon kansallisia etuja puolustettavana. Ja mä uskon siihen, että nyt kaikkein vähiten huonoin vaihtoehto tässä on paras vaihtoehto. Että me ei olla kaatamassa rahaa Eurooppaan, me ollaan annettu vakuuksia ja se täytyy muistaa. Ja näiden vakuuksienkin puolella on vielä meillä itsellämme sellainen järjestelmä, jossa pystytään vähän vakuuttamaan sitä, että me saadaan myös omia rahojamme pois, jos huonosti käy. Kyllä me ollaan huolissaan kaikki ja pettyneet siitä, että tällainen episodi EU-taloudessa käydään läpi. Mutta kyllä tässä kansalaisen etua turvataan ihan täysillä. Ja sen lisäksi nämä vakuusjärjestelmät tai takuut ja vakuudet, joita nyt Suomi on hakenut näihin Kreikka-paketteihinsäkin, niin ne lähtee kaikki siitä, että veronmaksajan etua turvataan mahdollisimman paljon. Ja samaan aikaan ylläpidetään Suomessa taloutta ja toimintakykyä niin, että meillä on verotuloa, millä me pystytään pyörittämään kouluja ja sairaaloita. Ja palvelutasoa täällä Suomessa. Mika Kari on myös tunnettu toimialajohtajana kierrätysfirmassa. Kerrotko siitä vähän tarkemmin? No joo, mä olin tämmöinen toimialapäällikkö, että se on vähän pienempi pesti, mutta mä vedin 6-7 vuotta tämmöistä pitkäaikaistyöttömiä ja vajaakuntoista ihmisten työkeskuksen osaa tuolla Lahdessa ja työllistettiin ihmisiä kierrätyksen ympärille pääsääntöisesti ja kierrätettiin kodin irtainta, mutta myös aika iso määrä Lahdessa kerätystä sähköelektriikkaromusta meidän kautta. Ja sitä kautta työllistettiin vuositasolla yli 50 ihmistä 8-4 ihan kokopäiväisiin työtehtäviin. Ja se oli monella tavalla hyvä aikaa sille omalle työhistorialle myös sitten nähdä sitä elämisen sitä puolta, jossa niin ei ole työtä ja on kumminkin työkykyä ja halua tehdä töitä. Ja siinä aikana niin tapasin satoja pitkäaikaistyöttömiä Lahdesta ja ilokseni olen kyllä huomannut sen, että moni näistä ihmisistä on myös sitten päässyt työmarkkinoille kiinni sen jälkeen ja ollaan pystytty auttamaan siinä, että ollaan pidetty työkykyä yllä ja osaamista yllä. No niin, nyt käytiin. Kiitos oikein paljon, kun näytit tätä työhuonettasi ja päivän rutiineja. Joo, kiitoksia teille, että kävitte. Taloa on mukava esitellä ja ennen kaikkea kertoa siitä, mitä tuolla talolla tehdään. Eduskuntatalo on meidän kaikkien talo ja meidän kansanedustajien tehtävä on edustaa vaaleissa
sitä tahtoa, mitä kentällä vaalityössä oli ja mitä ihmiset urnaa sitten numerolappuina laittovat. Ja tämä työ on avointa, niin kuin tuossa kerroin, ja tästä työstä muutakin kerroin. Ja toivotan teille kaikki tervetulleeksi eduskuntataloon. Ottakaa yhteyttä omien alueidenne kansanedustajiin ja tulkaa taloon tutustumaan. Täällä järjestetään tilaisuuksia ja avoimia ovia, jolloin eduskunnan työhön pääsee tutustumaan ja eri vierailijaryhmiä tänne tulee. Ja tämä on meidän yhteinen talo, se on aina hyvä muistaa. Kuten katsojat näitte, täällä aikaa menee. Edustajan työpäivä venähtää usein tuonne iltamyöhälle. Haluan kiittää SDP:n kansanedustaja Mika Kari sinua tästä antoisasta kierroksesta täällä eduskunnassa ja toivotan sinulle oikein hyvää ja antoisaa syksyn jatkoa. Kiitoksia paljon ja terveisiä kaikille TV-katselijoille ja tutuille ja tuntemattomille ja hyvää syksyä kaikille ihmisille.